Vuonna 2012 VR täyttää 150 vuotta. Sen kunniaksi VR-läisillä on mahdollisuus hakea mukaan vaihto-oppilasohjelmaan, jossa osallistujat pääsevät tutustumaan toisen työntekijän tehtäviin. Elokuussa käynnistettiin vaihto-oppilasohjelman pilottivaihe. Joo, mun nimi on Mikael ja mä oon toimitusjohtaja. VR Group on muuttumassa nopeasti vapailla markkinoilla kilpailevaksi liikeyritykseksi. VR:llä on 11 500 työntekijää, jotka työskentelevät eri tehtävissä ympäri Suomea. Nopea muutos ja tulevaisuuden suunta on hämmentänyt suurta osaa työntekijöistä. Syksyllä 2010 VR Groupilla oli uusi liiketoimintastrategia. Myös brändit oli yhtenäistetty. Nämä johdolle selkeät asiat olivat kuitenkin vaikeasti viestittävissä. VR:n työntekijät olivat väsyneitä vastaanottamaan yrityksen uusia kehitysviestejä asiakaslähtöisyyden kehittämisestä, uudesta dynaamisesta kilpailuympäristöstä ja yhteispelistä. Tavanomainen viestintä ei riittänyt. Tarvittiin toimintaa. Vuoden 2011 alussa luovaksi ideaksi valittiin vaihto-oppilasohjelma. Vaihto-oppilasohjelmassa VR:n työntekijä tutustuu isännän ja työparin opastamana 2 päivän ajan toiseen työtehtävään konsernin sisällä. Ajoitukseksi valittiin VR:n 150-vuotisjuhlavuosi 2012. Vaihto-oppilasohjelman toteuttaminen koettiin työläänä. Turvallisuuteen ja ammattipätevyyteen liittyvät asiat aiheuttivat keskustelua. Toteutukseen piti saada mukaan suuri joukko ihmisiä. Niinpä vaihto-oppilasohjelma toteutettiin 4 vaiheessa. Pilotti loi iloista odotusta, mutta henkilöstötutkimuksen heikentyneet tulokset latistivat hyvän alun. Takana oli 2 vaikeaa talvea ja iso lippu-uudistus. Niistä tuli kielteistä palautetta. Henkilöstö oli kovilla. Kun hakukampanja alkoi, ilmassa oli jännitystä. Innostuvatko negatiivisuuden ympäröimät VR-läiset hakemaan mukaan uudenlaiseen ohjelmaan? Ja he innostuivat. Tavoitteet ylitettiin. Jokainen vaihtopaikka sai hakijoita. Hakijoina oli työntekijöitä, asiantuntijoita, esimiehiä ja johtoa ympäri Suomea. Ohjelma vaikutti paljon suurempaan joukkoon kuin 150 vaihto-oppilaaseen ja 50 isäntään. Se on lisännyt VR-läisten yhteishenkeä, halua oppia toinen toiselta ja kykyä löytää fiksuja ratkaisuja. On löydetty todellisia keinoja palvella asiakkaita paremmin sekä joustavampia tapoja toimia. Olen tosi tyytyväinen, että tähän ryhdyttiin ja todella tyytyväinen, että itse tulin tähän ja nimenomaan tämä junassa työskentely oli mielenkiintoista.